Hei ja tervetuloa Vellon vinkkivideoiden pariin. Tänään me puhutaan siitä, että miten vellokaksilaietta voi käyttää hengitysteiden limakalvojen kunnosta huolehtimiseen ja hoitoon. Hengitysteiden limakalvot on vähän semmoinen kummallinen kategoria. Se yleensä huomataan vasta siinä kohtaa, kun meillä on jotakin ongelmia. Ja aika semmoinen tyypillinen asia, mistä yleensä huomaa tai puhutaan, että hengitysteiden limakalvot on huonossa kunnossa, niin on ne nenäongelmat. Ja kun me puhutaan niistä vaikka apteekissa, niin me saadaan niitä nenähoitotuotteita. Mutta kovin tyypillistä ei ole se, että me ymmärrettäisiin, että kuinka suuri vaikutus sillä hengitysteiden limakalvolla on ihan semmoiselle meidän yleiselle hyvinvoinnille. Ja tuttuun tapaan taas muutamia dioja ja katsotaan niistä, jos tulisi vähän selvennystä siihen, että mitä näillä asioilla tarkoitan. Eli tosiaan vellokaksilaitehan on hengitysharjoituslaite. Se on kehitetty vahvistaa hengityslihaksia ja siinä on mukana vastus sekä uloshengittäessä että sisäänhengittäessä. Sen lisäksi siinä on lämpö ja se lämminhöyry, jolla hoidetaan tosiaankin niitä limakalvoja. Ja nyt tällä kertaa aiheena se limakalvoasia ja pureudutaan siihen vähän tarkemmin. Mainitsinkin tuossa äsken, että niitä tyypillisimpiä oireita limakalvon kuivuudesta tai siitä heikosta kunnosta yleensä on se nenän tukkosuus, nenän karstottuminen tai sitten semmoinen jatkuva vesinuha. Ehkä kovin tyypillisesti ei yhdistetä nenään sitä, että silmät kuivuu tai on ärsytysoireita silloin, kun se nenän limakalvo on huonossa kunnossa. Ja se on johtuu juuri siitä, että ne kyynelkanavat on tiiviissä yhteydessä sinne nenän limakalvoille, niin sillä on vaikutusta sinne silmiinkin. Tyypillisiä semmoisia limakalvon heikosta kunnosta kertovia oireita on semmoinen jatkuva aivastelu tai sitten jatkuva yskä. Sekin, että saa ärsytysoireita herkästi, niin voi olla oire ja yleensä onkin oire siitä, että limakalvo on ohut ja kuiva. Eli tarkoitan tällä nyt sellaisia, että jos esimerkiksi kaikenlaiset tuoksut ja hajut hyvin herkästi aiheuttaa oireita, niin saattaa olla, että siellä taustalla löytyykin se limakalvon heikko kunto. Ja ainakin tyypillistä on se, että kun se limakalvon kunto paranee, niin ne ärsytysoireet helpottuu. Infektioherkkyys on myös tyypillinen asia, joka kertoo siitä, että limakalvo ei pysty vastustamaan niitä taudin aiheuttajia. Limasuusoireet, on se sitten siellä nenässä jatkuvaa limasuutta tai sitten siellä kurkussa niin, että kurkkua tarvii selvitellä ja tuntuu, että jossakin siellä nielussa on limaa ja se on kovin sitkeätä ja paksua, niin kertoo siitä, että limakalvo on kuiva ja se limakalvo ei pysty siihen limaan siirtämään kosteutta niin, että se olisi juoksevampaa ja helpommin yskittäessä pois. Myös äänen kestämisen ongelmat voi kertoa sitä, että se limakalvo siellä äänihuulissa ja kurkun päässä on kuiva ja ohut ja ärtyy herkästi ja silloin äänen kestämisen kanssa voi olla ongelmia. Myös siellä suussa on limakalvoa, eli myös suun kuivuminen voi olla niitä oireita, joka sitten kielii siitä hengitysteiden limakalvon heikosta kunnosta. No, mikä se hengitysteiden limakalvo sitten oikeastaan on ja missä ihmeessä sitä oikein on? Et me tuossa on puhuttu nenästä ja kyllähän sen nyt näkee, että suussa on limakalvoa, mutta mihin kaikkialle sitä sitten oikein on? Niin tässä kuvassa vähän koitan sitä kertoa tarkemmin. Eli tuolla nenäontelossa ja nenän sivuonteloissa, niin siellä meidän pitäisi aina hengittää sisään sieltä nenän kautta, että siellä se ilma lämmittää ja kostuttaa sen meidän hengitysilman ja siellä värekarvat nappaa ne mahdolliset epäpuhtaudet siitä ilmasta, niin siellä on paljon limakalvoa, joka just huolehtii siitä, että sitä kosteutta olisi limakalvoilla, joka siirtyisi siihen hengitysilmaan ja että se olisi lämmintä ja että se limakalvo hyvin toimisi. Nenänielussa sitä on paljon, tai nenässä sitä on paljon, ja myös tuolla nenän takaosassa nielussa, mikä menee sinne henkitorveen, niin se on päällystetty sillä limakalvolla. Samoin meidän suu ja suuontelo on toki limakalvoa, ja myös se henkitorvi, joka siellä ja jossa sitten henkitorven kurkun kansi ja ne äänihuulet kurkun päässä siellä, niin ne kaikki on päällystetty sillä limakalvolla, joka tosiaan huolehtii siitä, että ne elimet toimii kunnolla.
Mutta sitä samaa limakalvoa jatkuu myös tuonne meidän keuhkoihin, keuhkoputkiin, ihan sinne melkein ääreisosiin saakka, niin on päällystetty sillä limakalvolla. Eli sitä on pitkä pätkä sieltä ylhäältä nenästä nenänielusta ihan tuonne alas keuhkoihin asti. No kun puhutaan limakalvosta, niin se on vähän semmoinen asia, että no mitä se sitten on ja mikä sen tehtävä on ja miksi se on niin tärkeä. Niin se limakalvon tärkein tehtävä on tosiaan suojata meidän elimistöä kaikilta mahdollisilta ympäristön ärsykkeiltä, mitä sen hengitysilman mukana tulee. Sitä voi olla pakokaasu tai huonepöly tai se voi olla siitepölyä, ne voi olla niitä taudinaiheuttajia, erilaiset asiat. Se meidän limakalvo rakentuu sillä lailla, että siellä on alimmaisena kerroksena on sitä lihaskudosta ja semmoista epiteelikuulosta sen päällä. Ja sitten on noita tuommoinen nestemäinen kerros, missä nuo värekarvat heiluu. Ja sen värekarvojen päällä on sitten se mahdollinen limakerros, mitä yleensä kaikilla siellä on jonkun verran. Ja tämä nestemäinen kerros, silloin kun puhutaan, että hengitysteiden limakalvot on kuivat, niin tuo nestemäinen kerros vähenee. Ja silloin kun se on ohut, niin silloin nuo värekarvatkaan ei pysty toimiin kunnolla. Ja tosiaan sen päällä oleva lima, niin sen tarkoitus olisi, että jos sieltä tulee vaikka sitten siitepölyä meidän hengityksen mukana sisälle, niin se jäisi tuohon limaan ja sitten värekarvat kuljettaisi sitä limaa ulospäin sieltä meidän hengitysteistä niin, että me yskästäisiin tai aivastettaisiin tai niistettäisiin, se olisi meidän sieltä hengitysteistä pois. Mutta siinä kohtaa, kun toi nestemäinen kerros on ohut, niin silloin se ei liikukaan. Se jää sinne meidän hengitysteihin ja aiheuttaa jatkuvaa semmoista ärsytyksen tunnetta. Silloin kun sinne tulee se taudinaiheuttaja ja toi nestemäinen kerros on hyvin ohut, niin silloinhan se taudinaiheuttaja tai vaikka joku ilman epäpuhtaus, niin se pääsee nopeammin tänne meidän elimistöön, kun siinä ei ole esteenä limaa eikä sitä nestemäistä kerrosta eikä näitä viuhtovia värekarvoja, vaan siinä onkin esimerkiksi ihan halkeemia ja se on hyvin ohut toi kerros, niin että se pääsee suoraan sinne meidän soluepiteeliin ja vaikuttaa meidän elimistöön. Eli sen takia myös infektioherkkyys, eli se, että me sairastutaan herkemmin, niin on silloin suurempi riski, kun meidän se hengitysteiden limakalvo on huonossa kunnossa. No sitten kun me puhutaan siitä Vello 2-laitteesta, niin hengitysvastus, se millä me harjoitusta tehdään, niin tekee sen, että me joudutaan käyttämään niitä hengitysteiden lihaksia. Eli silloin kun me tehdään ja puhutaan nyt hengitysteiden limakalvoista, niin puhutaan vaikka siitä nenämaskiharjoituksesta, koska siellä nenässä sitä limakalvoa oli paljon. Me tehdään sitä harjoittelua, niin meidän nenän ja nenänielun lihakset joutuu töihin. Niissä aineenvaihdunta kiihtyy sekä uloshengittäessä että sisähengittäessä. Ja se tekee nopeasti vähän semmoista niin kuin avartavaa tunnetta sinne meidän hengityskanaviin sinne nenään. Ja sen lisäksi se kostuttaa sitä meidän hengitysilmaa ja sitten samalla sitä meidän limakalvoa. Lihakset tekee töitä, niin lihaksissa aineenvaihdunta kiihtyy ja silloin se pystyy paremmin hyödyntämään sitä mukana sinne sisähengityksessä tullutta höyryä ja sitoo sitä sinne limakalvon pinnalle. Eli sillä tavalla me saadaan sekä sillä lihasharjoittelulla että höyryllä niin paremmin se hyöty sinne meidän hengitysteiden limakalvoille. Vastuksen säätö tuosta säätörenkaasta, niin kannattaa harjoittelu aina aloittaa sillä nollavastuksella. Nenässä usein ne lihakset on hyvin heikot ja jos siellä on ollut paljon poskiontelotulehduksia tai on operoitu nenää, niin se voi olla hyvinkin työlästä aluksi harjoittelu, koska nenää ei ole totuttu käyttämään semmoiseen, että me puhalletaan ulospäin ja hengitetään sitten taas voimakkaasti vastusta vasten sisäänpäin, niin se tarvii vähän harjoittelua. Mutta nenäongelmaisella usein on se, että nopeasti tulee se semmoinen avartuva tunne sinne, että ilma kiertää nenässä paremmin. Mutta tosiaan aloitus kannattaa aina tehdä tuolla nollavastuksella.
Niin nämaskiharjoittelussa tuossa jo puhuinkin, ja tosiaan silloin me tehdään niin, että me painetaan se silikooninen pehmeä maski tuohon tiiviisti nenän päälle, ihon päälle, ja silloin me puhalletaan ulospäin niin, että vesi vello2-laitteessa kuplii, ja sitten hengitetään sisäänpäin niin, että me tunnetaan, että sitä lämmintä höyryä tulee sinne meidän hengitysteihin. Harjoituksen me suositellaan, että tehtäisiin semmoinen 3-10 yhtäjaksosta ulos- ja sisäänhengitystä, mutta sitten jos tuntuu siltä, että jo se yhdenkin ulos- ja sisäänhengityksen tekeminen on työlästä, niin sitten pitää pienen tauon ja sitten toistaa sen sarjan muutaman kerran, mielellään aamuin, illoin ja valitettavasti niin, että mitä heikommassa kunnossa se nenä ja ne nenän limakalvot on, niin sitä säännöllisemmin vello2-harjoitusta kannattaisi tehdä. Tuossa jo kerroinkin sitä, että se puhaltaminen sitä vastusta vasten vello2-laitteessa niin aktivoi niitä lihaksia siellä hengitysteiden limakalvon alla. Ja kun se limakalvon aineenvaihdunta tehostuu, niin se vesihöyry tosiaan sitoutuu paremmin sinne limakalvon pinnalle. Ja me saadaan lisättyä sitä nestemäärää siinä limakalvolla niin, että se on kosteempi ja pystyy pikkuhiljaa sitten palautuun paremmin. Eli että jos se on ollut kovin kuiva, niin yksi harjoittelukerta ei siihen valitettavasti riitä, vaan tosiaan tarvitaan sitä säännöllisyyttä. Kun me harjoitetaan sitä nenähengitystä vastuksen kanssa, niin se syventää meidän hengitystä ja rauhoittaa sitä. Nenän sisäosan ja nielun lihakset vahvistuu ja tosiaan tulee nopeasti se semmoinen avartuva olo, avaraolo, että nenähengitys on helpompaa ja nenän kautta taas hengittäminen onnistuu. Ja se tosiaan parantaa sitä, että se ilmanvaihto, ilmankierto siellä nenässä paranee. Ja sen sivuvaikutuksena myös se, että kun siellä ilma vaihtuu paremmin, niin taudin aiheuttajat ei pysty sinne samalla lailla asettua asumaan, kun siellä ilma kiertää. Eli se saattaa myös niitä infektioita ehkäistä se säännöllinen harjoittelu siinä mielessä, että sinne saadaan enemmän tilaa. Me saadaan se uloshengitysvoima kasvamaan. Se tietysti rauhoittaa meidän hengitystä yleisesti ja sitä kautta vähän rauhoittaa myös mieltä, mutta uloshengitysvoima on tärkeää silloin, kun me käytetään ääntä työssämme, esimerkiksi puhetyöläisillä tai tietysti kenellä tahansa, niin pystyy pidempään puhumaan ilman, että tulee sitä sisähengityksen tarvetta, kun uloshengityksen voima kasvaa. Ja niin kuin sanoinkin tuossa aluksi, niin hengitysharjoittelu saattaa aluksi tuntua hyvin raskaalta ja sen takia kannattaa hyvin armollisesti aloittaa yksittäisiä harjoituskertoja, mutta toistaa sitä sarjaa muutamia kertoja ja mielellään tosiaan aamuin illoin. No sitten se vello2:n sisäänhengityksen vastus. Eli hengitetään sisäänpäin ja samalla lailla se vähän vastustaa, laittaa meidän lihakset siellä töihin. Sisäänhengittäessä siellä tulee sitä kosteaa lämmintä höyryä, joka tosiaan tehostaa ja normalisoi sitä meidän limakalvon omaa toimintaa, kun se lisää sitä kosteutta siellä limakalvon nestealueella, mitä tuossa äsken kuvassa koitin kuvata. Se lämpö, mikä siinä höyryssä on, niin se aktivoi meidän sitä limakalvoa niin, että siellä tietyt solut reagoi niin, että ne lähtee tehokkaammin tuhoamaan esimerkiksi taudin aiheuttajia. Eli tavallaan meillä käynnistyy se oma puolustusreaktio tehokkaammin silloin, kun sinne limakalvolle tulee sitä lämpöä. Ja sen takia velloa käyttääkin monet niin, että hyödyntää, että kun vähänkin on flunssaoireita, niin aloittaa heti sen velloharjoittelun, niin he on kokenut sinne, että se taudin vahvuus ei ole niin, se ei tule niin rajuna tauti päälle, tai sitten joskus pystyy jopa ehkäiseen he sairastumisen sillä, että heti aloittaa sen lämpöisen höyryn saamisen sinne nenänieluun, niin tauti pystytään taltuttamaan sitten jo heti ensin oireisiin. Silloin, jos siellä on paljon semmoisia ärsytysoireita ja tuntuu, että herkästi tulee semmoista, just että hajut ja tuoksut tekee ärsytysoiretta, niin vello2:sta kannattaa hyödyntää myös siihen, että se heti niiden ärsytysoireiden ilmaantuessa tekee sitä harjoitusta. Eli höyry jonkun verran huuhtelee siitä limakalvon pinnalta niitä epäpuhtauksia ja se on nopea semmoinen ärsytysoireiden helpottaja. Mutta sitten pitkässä tähtäimessä niin kannattaa tehdä sitä säännöllistä harjoittelua. Eli jos tunnistaa itsessään sitä, että helposti niitä ärsytysoireita tulee, niin silloin säännöllisesti hoidetaan sitä limakalvoa kuntoon, niin ärsytysoireita saadaan sitä kautta helpotettua ja niitä ei ilmene niin herkästi.
Monet nenänhoitoon tai erilaisiin hengitysongelmiin käytettävät lääkkeet valitettavasti sivuoireena vähän heikentää meidän limakalvon, hengitysteiden limakalvon kuntoa ja ohentaa sitä ja kuivattaa sitä. Ja siitäkin syystä niin monien tällaisten esimerkiksi allergisten oireiden hoidon lisäksi niin olisi hyvä hoitaa myös sitä limakalvoa, ettei niitä ärsytysoireita ja muita mahdollisia esimerkiksi infektioita sitten tuu samaan aikaan. Äsken sanoin tuossa uloshengityksessä, että se voi tuntua kovin työläältä, ja sisähengityksessä aika tyypillistä harjoittelussa, kun tehdään, niin tulee semmoinen hapen loppumisen tunne. Se on se sama asia siinä, että kun siellä on ahtaat ne käytävät, ja jos nenää ei ole paljon käytetty, niin aluksi saattaa tulla semmoinen, että happi ei riitä. Se myös kertoo siitä, että meidän hengitysrytmi on normaalisti nopeampi. Eli se, että kun me hengitetäänkin nyt rauhallisesti ja sen vastuksen kanssa sisäänpäin, niin saattaa tulla semmoinen, että vähän aivojen hengityskeskus sanoo, että hengitys on normaalisti nopeampaa, että mitä sä nyt hidastelet. Mutta tämä ei ole ollenkaan vaarallinen tunne, eli kannattaa muistuttaa, että henki kulkee, mä pystyn hengittämään ulos ja pystyn hengittämään sisään. Eli se on vaan tunne, joka nopeasti siitä helpottuu, kun se lihasvoima siellä nenässä kasvaa. Lämpöisestä höyrystä monesti tässä jo maininnut, ja se lämmin höyry tosiaan säädetään tuosta pannun kahvasta. Siinä on kolme tämmöistä lämpötilan säätönappia tuollaisilla pisteillä merkittyjä. Ensimmäinen on 45 astetta. Ja toi 45 astetta on semmoinen hyvä aloituslämpötila. Ei tunnu liian kuumalta, mutta siellä kuitenkin mukavasti sitä höyryä tulee. Kahden pisteen lämpötila vastaa 55 astetta, ja se on semmoinen lämpötila, mitä moni käyttää sitten, kun jonkun aikaa velloa käyttänyt, niin vallan jatkuvasti. Eli se pikkusen lämpöisempi höyry tuntuu usein mukavammalta, ja se on semmoinen, että mihin moni siirtyy, vaikka se aluksi saattaakin tuntua vähän kuumalta. Kolmen pisteen lämpötila on laitteessa siitä syystä, että me tiedetään, että monet semmoiset nuhakuumeen aiheuttajat, kuten esimerkiksi rinovirus, niin on hyvin lämpöherkkiä viruksia. Ja niin kuin mä kerroin tuossa, että heti kun niitä flunssaoireita tulee, niin silloin kun aloittaa nenämaskilla harjoittelun ja tuolla 65 asteen lämpötilalla sinne nenänieluun heti saadaan sitä lämmintä höyryä, niin saattaa olla, että se meidän elimistö lähteekin heti tuhoamaan sen taudin aiheuttajan, ja tosiaan niin, ettei sitä flunssaa tulekaan. Ja tämä on semmoinen, mitä esimerkiksi noi urheilijat paljon hyödyntää siinä, että kilpailukauden aikana ei sairastuisi, niin käyttää vellolaitetta just niin, että heti kun on vähänkin semmoinen vilunen olo tai on semmoinen olo, että olenko tulossa kipeäksi, niin heti silloin tuota lämmintä ja oikein kuumaa höyryä sinne limakalvoille, niin me saadaan siellä se limakalvojen oma reaktio käynnistettyä niin, että se lähteekin niitä taudiaiheuttajia tehokkaammin tuhoamaan. Ja laitteesta löytyy tosiaan se puhdistusohjelma, jolla sitten sen laitteen pystyy desinfioimaan ja kaikki laitteen osat niin, että sinne ei mitään mikrobeja, bakteereja tai viruksia laitteeseen lähde sitten kasvamaan. Eli se on tuo neljäs nappi tuossa kahvassa, tuommoinen kruunun tai pesusoikon kuvaa muistuttava nappi, niin se on semmoinen, että silloin puhdas vesi laitteeseen ja ne laitteen osat sinne sisälle, niin pystytään ne lähes 100 asteessa keitetään 5 minuuttia, sitten vielä 20 minuuttia jäähdytetään niin, että vesi on sitten turvallista kaataa pois ja taas on laitteen kaikki osat puhtaat ja puhdistettu niin, että niitä voi sitten joko toinen käyttää tai sitten itse käyttää. Eli että puhdistusohjelma on hyvä pyöräyttää muutaman kerran viikossa aina läpi muutenkin. Puhuin tuossa aluksi nenämaskin harjoittelusta, mutta tosiaan vellokakkosta voi käyttää suukappaleellakin, ja silloin vaan se sama puhallus ja sisähengitys tehdään tuon suukappaleen kautta ja suun kautta. Varsinkin silloin, jos se nenä on kovin tukkonen ja sieltä ei kerta kaikkiaan ilma kulje, niin silloin voi aloittaa tuolla suukappaleharjoittelulla, ja silloin se höyry ja sen vaikutukset kohdentuu enemmän sinne nieluun ja suuhun ja varsinkin sinne äänihuulille. Eli että jos semmoisia äänenkestämisen ongelmia tuntuu, että se on, niin silloin voi aloittaa tällä suukappaleella, mutta suosittelen, että silloin kokeilee myös sitä nenämaskia, koska yleensä jos se suun limakalvot on kuivat, niin se kielii siitä, että se nenäkin ei ole välttämättä kovin hyvässä kunnossa, niin suosittelen sitä nenälimakalvoakin hoitamaan.
aina lopussa niitä huomioitavia asioita vellolaitteen käytössä, ja se on se tärkeä, että aina aloitetaan niillä pienillä hengitysvastuksilla, eli sillä nollavastuksella, silloin kun laitteen käyttöä aloitetaan. Jos kasvojen, kaulan, rintakehän tai vatsan alueella on tehty leikkauksia, niin vellon käyttöä on syytä välttää sinne jälkitarkastukseen asti, ellei lääkäri toisin ohjeista. Ja silloin kun meillä on päällä se vaikea kuumeinen infektio siellä hengitysteissä, niin se ei ole hyvä hetki aloittaa mitään lihaskuntoharjoittelua, ei myöskään velloharjoittelua. Ja sen takia onkin hyvä pidättäytyä sen kuumeisen jakson aikana vellolaitteen käytöstä ja sitten taas laitteen käyttö on turvallista aloittaa ja se onkin hyvä sen kuntoutumisen ja keuhkojen kuntoutumisen kannalta sitten sen jälkeen, kun kuume on laskenut, niin kuntoutusvaiheessa on oikein hyvä velloa käyttää. Ilmarinta on oikeastaan semmoinen ainoa sairauden tila, milloin vellolla käyttö on kielletty, mutta sekin siihen jälkitarkastukseen asti. Eli viimeisellä käynnillä kannattaa lääkäriltä tarkistaa, että joko nyt on se hetki, että keuhkot on toipunut niin, että vastusharjoittelun voi aloittaa. 3 pisteen lämpötilasta puhuin, että se tuhoaa niitä semmoisia lämpöherkkiä taudinaiheuttajia ja se onkin semmoinen lämpötila, joka tuntuu todella kuumalta. Ja toisille saattaa aluksi tuntua niin, että tämä ihan polttaa täällä nenässä. Ja se onkin vähän semmoinen, joka vaatii totuttelua, mutta se 65 astetta ei mitään kudosvaurioita tai palovammoja aiheuta. Ja sitä on syytä käyttää vain silloin, kun on niitä flunssaoireita. Ja tosiaan, kun olet jo jonkun aikaa vellolaitetta käyttänyt ja harjoitellut, niin sitä limakalvot sietää sitä lämpöä paremmin. Eli ne pikkusen tottuu siihen, että tänne nyt tämmöistä lämmintä höyryä tulee. Niin jonkun aikaa harjoittelee sillä ykköslämpötilalla, sitten siirtyy kakkoseen, niin sitten kun se flunssaoireet tulee, niin kolmostakin ne limakalvot sietää paremmin. Jos sit sairaus on vaikeutunut tai joku asia sairauden hoidossa tai oireissa mietityttää, niin silloin aina kannattaa sen hoitavan lääkärin kanssa jutella siitä, että onko tämä minun sairauteni tai oireeni semmoinen, että minä voisin vastusharjoittelua hyödyntää, eli sitä vellolaitetta käyttää. Ja mitä hän lääkäri ajattelee siitä, että sen lämpöisen höyryn vaikutuksista sinne elimistöön, niin näkeekö hän, että siitä voisi olla juuri sinulle hyötyä. Tämmöisillä ajatuksilla tällä kertaa ja puheilla nyt sitten tästä limakalvoyhteydestä ja Vello2-laitteen käytöstä. Kiitos kun kuuntelit ja toivottavasti tästä tuli jotakin uusia vinkkejä arkeen. Hei hei!